starttiin käsiohjelman mukaan 1609 metriä ryhmäajolla. Siivekken perässä Kamri, Rapinaatos, Metkotus, Hullumies, Elias Intomieli, Boker, Virjori, Hurja Ero, Tapsan Tahti, Vieskerin Valo, Rikelme ja Köppinen. Hullumies johtaa ensimmäisen osalähdön jälkeen ja 100 metriä starttiin. Lähtö on hyväksytty ja kuten eilen, myös tänään Hullumies on nopein, heittää kärkeen. 10 Vieskerin Valo hakee rytmiään, tippuu hännille. Johtavan perään ankkuroituu numero 1 Kamri, toiselle tulee 6 Boker, sen perään 8 Hurja Ero. Tämä kantaan laskeutuu kolmannelta numero 5 Elias Intomieli, sisartaa seuraavana 2 Rapinaatos. Kolmatta rataa kiertää 3 Metkutus, sisartaa etenee neljäntenä numero 11 Rikelme, rinnallaan toista rataa 9 Tapsan Tahti, sen perään 10 Vieskerin Valo ja 2 viimeistä toisella ovat 12 Köppinen, 7 Virijori. Nämä eilisen jälkeen toisena ja kolmantena ja kärjessä menee Hullumies, joka johtaa. Avauspuolikas 20,5 ja Köppisellä Virijorilla matkaa Hullumieheen 30 metriä, ellei päällekin. Nyt lähtee reissuun hännitä numero 10 Vieskerin Valo. Johtavan vierellä juoksee numero 6 Boker. Johtavan perässä jatkaa numero 1 Kamri. Sen takana pari valikon mittaa tyhjää tilaa. Sitten tulee 2 Rapinaatos, jonka rinnalla toista rataa pitkin numero 8 Hurja Ero. Ja kolmatta rataa jyrää kuin veturi Vieskerin Valo. Napsii päänahkoja yksi kerrallaan. Enää 10 metrin päässä Hullumiehestä. Vieskerin Valon kantaan ampaisee numero 9 Tapsan Tahti. Sen perään 12 Köppinen. Hännillä jatkaa Virijori, kun 22.0 on kierroksen vauhti. Köppinen myös toisella. Ja nyt pussissa, kun kolmannella sen kupeella on numero 3 Metkutus. Loppukaarteeseen Hullumies johtaa. Kamri laukkaa sen takaa. Toista rataa pitkin tulee numero 6 Boker ja kolmatta kärjen tuntumaan 10 Vieskerin Valo. Kamri edelleen laukalla. Toisessa ulkona 8 Hurja Ero. Ulkoa yritetään. Nyt jo 4-3 Metkutus. 5-4-7 Virijori ja Köppinen edelleen vailla vapaata. Näin Hullumies johtaa, kun maalisuora aukeaa ja johtaa selvästi. Boker ei pysy vauhdissa. Vieskerin Valo ei saa otetta. Ulkoa Virijori, mutta Hullumies juoksee pakko. Tämä Hullumies tienaa enemmän kuin syö, voittaa myös toisen osamatkan. Sitten on tasaista Vieskerin Valo Virijori, Hullumies Sarkolaa. Viimeinen puolikas tultiin aikaan 21.0.